palkitaan kapsinopeita voittaja ja voittaja tänään jo kilpailijoiden numerolla 67. Mikko Koivula, Sastamalan auto-urheilija Demarilla 1.51.89. Kakkonen on Jarmo Suokko, Pohjankyrön urheiluautoilija Demarilla 1.53.34. Suokon jälkeen oli sitten Sutinen Koivula ja Salmi Vaara. Kuljettaja. 12 voittaja tänään numerolla 67 Mikko Koivula Sastamala Pemaarilla 1.51.89. Kakkonen on kilpailija numerolla 66 Matias Peippo Kyrön seudun urheiluautoilijalta ja 1.52.50. Ja kolmas on numerolla 69 Jarmo Suokko Pohjan Kyrön urheiluautoilijalta 1.53.34. Thank you.